makea lintu tuolla. Eikö niinkin? Niin, siellähän on. Teri. Aika makea lintu. Onko kaikki hyvin, Teri? Lintu pääsi pakoon. Olen ehkä jo liian vanhoja tällaisiin saalistuksiin. Et ole mikään vanhus. Nouse vain. Kiitos. Kuulitko? Juostaan! Kun siellä huusi. Tuolla taitaa olla joku. Jack, minä hoidan sen! Pentu! Tuollainen pentu ei varmana pärjää kauan ilman emoa. Kylläpä hänellä on kauniit silmät. Teri! Unohdin Terin! Pentu, sinä jätän hänen etsimään yhtä vanhaa, tosi rohkeaa koiraa. Hänellä on tapahtunut jotain. Hän pärjää ilman Teriä. Teri! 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 Teri kuoli ja Jack hautasi hänet. Pentu oli ilman emoa, joten hän joutui hoitaa sitä. Olen semmoinen kulkukoiri. Ihan yksin, ihan erakko. Joten pärjään ilman häntä. Hän taisi haistaa jotain. Mitä sä teet? Pentu! Pentu! Kuolette vielä joskus tämän päivän lisäksi. Kuolette! Anteeksi. Se oli minun puolella. Minun piti taistella hänen kanssa, ei sinun. Mikä urhea pentu. Hän on kuin voittamaton tuuli. Tässä on sieniä. Syödään niitä. Ei meidän tarvii saalistaa.
Ei voi jatkaa tälleen. En ole mikään erakkokoira. Enkä voi itse kasvattaa pentua. Lähden etsimään pennun kanssa uusia koiria. Joka paikasta. Joka paikasta. Mitä? Mitä? Niin, taitaa kuulostaa rankalta. Mutta näin koiralamma tulee, ja voimme voittaa mitkä vain viholliset. Ja kostaa Terin puolesta. Seuraavana päivänä he lähtivät etsimään uusia koiria. Katso, tuolla on koira. Mikä teidät tänne toi? Te olette reviirillämme. Reviirillänne? Niitä on monta. Vain 3. Ettekö rakat vieläkään ymmärrä? Sen takia olemme erakkoja ja tulimme tänne. Tarkoitatko, että haluat, että tulemme laumasi? Ei kiitos. Haluan tapaa teidän johtajan. Kuka hän on? Yksi Rebeka. Rebeka? Naaras. Tosi kaunis arttu. Löytyy vihollisia, jotka meinasivat tappaa tämän pennun ja tappavat minun elämän kumppani. Naaraan? Uroon. Tulkaa perässäni. Saatte tapaa johtajanne. Aivan kaunis paikka. Niin täällä onkin. Ransu, anna mennä tästä lähteä. Nämä ovat ystävälliset vieraat. Meidän pitää olla varuilla, että vierasi ovat luotettavia. Niitäkö niin helposti päästää tänne? Minulla on eräs vihollinen, jota haluan kuitenkin tavoittaa. Tämä on pentuni. Missä Naaras sitten on? Menkää siellä, lähden saalistaan. Olehan varuilla. Me menemme tunnelista, koska ylhäällä on rautatie. Olemme nyt perillä. Tuolla hän on. When I speak to